Terve, naattori. Tervetuloa uudelle videolle jälleen kerran. Eilen tuli My Day ja tänään tulee jälleen kerran My Day. Tänään on keskiviikko. Tänään, eilen periaatteessa, pari tyyppiä kysyi, että mä tekisin tänäänkin My Dayn. No, mä teen niille My Day. Ja mä suostuin myös sen takia, koska tänään mennään Peltosaareen. Siellä on liikuntaa, siellä vedetään Cooperia. Mä en kyllä tiedä mitä kaikkea mä siellä kuvaan, koska se on liikunnan tunti, siellä ei saisi katsoa kännykkää. Mut joo. Vähän erilaisempi video tänään kuin eilen. Kuitenkin puolet on kyllä ihan samaa, mutta eri tunnit. Ja meillä on myös itse asiassa erikoisvieras, Special Quest. Quest? Mitä vittu? Joo. Niin, se nähdään sitten videolla. Tähän koulussa sitten. No niin, kohta mä oonkin tätä matkani puoli väriä välissä. Värissä just näin, mikä kello on 43. Joo. Kohta perillä. No niin. Kello on 10 vaille. Ei oo saa. No niin, koulussa ollaan Ferratettiin parkkiin. Ja niin. Ferratettiin parkkiin ja mulla eka tunti on äidinkieltä, tuplatunti. Ja sitten meillä on tuplatunti äidinkieltä ja sitten on liikunta. Joo, mä oon täällä vähän piilosalla, ettei kaikki nää. Joo. Sitä siis. Noni, eka tunti. Koulupäivää menty. Meillä on 2 tuntia äidinkieltä, 1 on menty. Enää 1 tunti sitten on liikuntaa. Mennään Peltosaareen. Joo, tää tulee video. No niin, me mennään nyt Peltosaaren urheilukentälle. Ja onks tuo mun pyörä? Ei. Missä on tossa? Joo, siellä meillä on liikuntaa tänään. Kyllä. No niin, nyt tultiin tänne Peltosaareen. Joo, täällä me luultavasti juostaa Cooperi. Aamulla oli aika viileä, eiks niin kerro? Joo, tää on tämmönen hyvä testirata. Oh, joo, meillä on tehty tämmönen testirata ja kaikkea. Kiitos Vesku. Joo, täällä on jostain Cooperi. Jotain testejä. Joo, aamulla oli plus 3. Nyt on ainakin plus 10, eiks niin? Aika lämmin. Niin, meilläkin oli 4, meidän koulussa oli kulma miinus 3. Eikä plus 3, niin. Otsikin. Peltissä on. Oho, Josti ei ole, ei tänään ole Cooperia, mutta Josti tuommoista mäkeä. Joo. Mennään. Tervetuloa, naattorit. Mä tulin liikunnan tunneita. Mua pyörittiin, oksutti. Me mentiin syömään, niin mua oksetti ihan hirveästi. Mä menin kertoa opettajalle ja nyt mä oon täällä oksentamassa. Oksensin juuri. Viimeksi viisi vuotta mä oksensin. Mä join vettä, joka ei luultavasti ollut hyväksi mulle. Tai mulla vaan oli. Tuli joku kohtaus. Joo, en tuu pitkä aikaa mitään tietoa. Niin. Mä menen kotiin nyt, kun mä oksensin. Niin. Musiikin tunti, matikan tunti, en kun tuossa. Vittu se kananalainen. Meillä oli kananalainen koulussa. En kai saanut tutustua, mutta mä ei sinne. Joo, mä oon ottanut tässä 20 minuuttia. Mä oon ottanut tässä 10 minuuttia ja mun kyyti tulee siitä 10 minuutista puoli tuntia. Elikkä se tulee 15 vaille. Äitipuoli tulee hakemaan. Se, kato kun mun sisko loppuu koulu yhdeltä. Toi valo nyt on tossa, niin. Se loppuu koulu yhdeltä. Niin. Se ei halua ruveta hakemaan mua, viemään mut kotia ja odottaa siellä, kunnes hakee sitten se mun siskon. Kun ei, mähän en ole mitenkään tärkeä, en. Ja se onkin mun äitipuoli, niin se on mullekaan tärkeä. Okei, joo. Update. No, itse asiassa tässä videossa olisi pitänyt tulla yksi tyyppi, Special Questi. Mutta no, eipä tule olemaankaan. Se, epäpyörä, epäkumpit,
Sen nimi on kumpi? Arpa. Oot lukossa. Sut haetaan kohta, sit kun on aikaa. Moikka kumpi? Joo. Moi. Oli kiva päivä tänään. Kuulitko mä oksesi? Mä joudun mennä kotiin. Voi vitsi. Te kuvitutta oikeasti niin helvet. Meillä oli enkkua, matikkaa, musiikkia olisi ollut vielä. Enkussa olisi tullut semmonen kanadalainen. Niko synnäisen kanadalainen, joka asuu Suomessa nykyään. Niin mä oon saatu puhua sen kanssa. No ei vittu, kun pitää mennä se oksentamaan. Satana mikä. Vittu perkele. Mä selitän tän kyllä kotona. Mä oon hyvin harvoin kipeä. Ja sitten tapahtuu sinä päivänä, kun pitkä koulupäivä, milloin on kivat aineet. Vittu. Mut mun kyyti tulee nyt. Joo, mä lopetan. Ei, kumpit? Me haetaan sut. Ei mitään. No niin, mä oon nyt autossa. Isä haki itseasiassa. Mä luulen äitipuolellakin, kun meidän opettaja soitti äitipuolelle, mut ei se varmaan pystynyt jotain. No isä haki sitten. Nyt me ollaan täällä näin pohjoinen, ei mitä? Pohjoisen koulussa. En mä tiedä näittekö. Niin haetaan sisko ja sen kaveri taitaa tulla mukaan. Joo, ei enää tunnu semmonen kipeä tai että oksettais. On jo paljon parempi. Niin. Joo, musta tuntuu. Mä en muista miten tää menee, että jos oksentaa. Kun mä en koskaan oksentanut koulussa tai koulupäivän aikana. Niin mä en tiedä, jos oksentaa. Ei varmaan saa mennä huomenna kouluun. Joka on kyllä aika huono, koska mä haluaisin mennä kouluun, koska todistukseen tulee, että poissaolo ja näin monta tuntia, joka nyt menee ainakin 10 tunniksi. No ainakin 10. Ja totaali on kovalla. Ja sitten vielä nönläksyt. Ja eikö se ole 2-3 päivää sen jälkeen, kun on ollut kipeä, pitää olla kotona parantumassa. Okei. Okay. Joo. Mä selitän kotona koko jutun, joka on seuraava klippi. Joo, mä oon nyt kotona. Kello on 20 yli... Mitä? Niin, 20 yli 1. Mä oon loppuskoulu tänään 4:00. Joo, eikä 3 tuntia vähemmän koulupäivää. Ihan kiva, mutta myös harmi. Mä olisin mun nimittäin ollut koulussa. Mut joo, nyt mä teen joku setupin tätä, että mä selitän koko jutun. No niin, Terminaattori tää. Tää on vähän oudompi systeemi. Mä oon meidän pikkuvarastossa, mikä on täällä sisäpuolella. Joo, mä selitän tän päiväisen jutun nyt nopeasti tälleen. Okei, aamulla koulu alkoi 8:00. Menin äidinkielen tunnille. Sieltä menimme liikuntatunnille, joka oli Peltosaaressa. Eli jotain kaksi kilometriä koulusta, jonnekin tuon rautatieaseman viereen. Siellä on semmoinen iso keskus tai semmoinen kenttä. Niin siellä me juostiin, ei juostu Cooperia, niin kuin mä luulin aluksi. Me tehtiin testejä. Ja sitten me juostiin sitä laitaa pitkin. Mä juoksin 4 kertaa. No niin, ja sitten se sanoi tauossa, että voitte käydä juomassa. No, mulla ei ollut juomapulossa enää mitään vettä. Mä menin hakemaan vettä sieltä talosta, missä on niinku vessat ja kaikki. Niin mä täytyin sen vesipullon vedellä. Mä join sitä. Se maistuu ihan hirveältä. Se on ihan hirveet. Mut mä join yhden pullollisen, hain lisää ja join vielä vähän siitä. Niin sitten sit kun mä olin juonut sen, mennyt sinne takaisin ja se selitti noita, että miten me tehdään näin, kun juostaan. Että me juostaan 60 metriä koko ajan nopeiten. Tai niin juostaan oman ajan mittaan. Niin silloin kun se selitti, mua alkoi pyörryttää ja vähän oksettaa. Ja okei, tulipa hiljasta. Niin, ja sitten niin, mä juoksin sen. Tulos oli 8,8. Hyvä.
Mut sitten sen jälkeen, kun mä juosin, se pahensi mun tilannetta. Tai niin, no joo, mua pyritti niin paljon, mua oikeasti kyllä älyttömästi. Mä piti juosta 2 kertaa, mä juoksin toisen kerran. No se meni kyllä huonommin, 10,9. Ei 10,5, mutta joo, hän on niin paljon väliä. Ja sekin on sen takia, koska mä oksetti, mä en juossu läheskään yhtä nopeasti. Mut mun piti vielä pyöräillä takaisin. Se 2 kilometriä suurin piirtein ylämäkiä ja alamäki onneksi. Mä en ehtinyt mennä sisälle, mun oli pakko istahtaa koulun portaille. Siis kun mä pääsin koulun portaille istumaan. Ja mun oli pakko juoda sitä vettä, koska ei ollut mitään muuta vettä lähempänä. Niin mulla oli onneksi juomapullossa vielä sitä samaa pahaa vettä. Niin mäpä join siitä. Ja no, mä menin sisälle. Mentiin syömään. Ja oli puuroa ruokana, joka ei helpottanut mun tilannetta yhteen. Ne otti, oli semmoinen luomu, kuva, tapahtuma juttu. Ne otti kuvia meidän puurolautasesta, ei meistä, vaan meidän puurolautasesta. No joo, mulla oli semmoinen pikkutelukka, koska mulla ei ollut nälkää, mulla ei ollut ainakaan puuron nälkä, varsinkaan kun mun niinku oksetti. Niin puuro ei oikein helpota, ainakaan mun mielestä. 3 minuuttia meni, okei niin, oksennusta otin. No mä en syönyt ja mä hengitin ulos tosi monta kertaa. Join samalla, mutta silloin kun mikään niistä ei auttanut, oksetti eikä auttanut mikään, niin mä nousin ylös. Jätin tarjottimen ja kaikki sinne. Menin meidän opettajan ohjaajalle, oppilaan ohjaajalle. Ja sanoin, että mua oksettaa, mua pyörittää ihan hirveästi. Ja sitten Vesku, meidän liikunnanopettaja, niin just tuli siihen, niin kuuli sen koko jutun. Ja kun mä sanoin sille itse asiassa tuolla liikunnantunnille, että mua pyörittää ja oksettaa, niin sitten se sanoi, että nyt mennään vessaan. Ja nyt mä pääsin vessaan, se avasi kannen, mä oksensin heti. Jos mä olisin odottanut niin 10-20 sekuntia myöhemmin, mä olisin varmaan oksentunut ruokan lattialle. Ja yhteydessä siinä, että muut syö, minä oksennan. Muutkin oksentaa sen jälkeen, tai ainakin tulee hirveän paha olo, eikä halua syödä. Niin, onneksi mä menin kertomaan opettajalle just ajoissa. Mun maine on mennyt jo tarpeeksi alas viimeisen 3-4 viikon aikana. Niin, tämä oksentaminen, ne olis kaikki tunnistanut mut. Joukosta erotetaan minut, nyt on 5 minuuttia mennyt jo. Joo, mutta kiitos kun katsoitte. Tänään piti tulla special guest, mutta eipä tuu. Eipä tuu tänään, silläkin oli muuten vatsa kipeä. Ja muuten niin, mä onnen taas sanoa, on tosi hyvä. Niin, että yksi, jotain 30 joi yhteensä sitä vettä, uskoisin. Ja kaksi sai kohtauksen siitä, minä ja yksi toinen tyyppi. Toinen tyyppi lähti kotiin. Joo. Mä oon kotona 3 tuntia ennen kaikkea. Mä en olisi halunnut mennä kotiin. Mä siellä ollut koulussa ja pitänyt hauskaa. Matikan tunti, enkun tunti, musiikin tunti. Kaikki meni hukkaan. Joo. Luultavasti päätän huomenna taas kouluun, onneksi. Yskin aamu ei. Mulla olisi ollut 804 kouluun. Mulla oli 801 kouluun. Oli ihan kiva, mutta myös ei kiva. Mutta joo. Kiitos kun katsoit. Terminaattori, jos te voisitte painaa sitä tykkää nappia, tykkää. Se helpottaisi varsinkin tämä oksennus. Mä en muuten 5 vuoteen oksentanut sekin myös tähän lisäksi. Mut joo, nähdään seuraavassa videossa.